Tervetuloa mukaan harjoitukseen. Edessä on 6 liikettä. Tee liikkeet rauhassa ja muista hengittää. Aloitetaan. Asetu selinmakuulle mukavaan asentoon. Jalat voivat olla suorina tai koukussa. Aseta toinen käsi rintakehän ja toinen vatsan päälle. Sulje silmät, jos se tuntuu hyvältä, ja anna kehon rentoutua. Aloita hengittäminen rauhallisesti omaan tahtiin. Keskity siihen, miltä hengitys tuntuu käsien alla. Molempien käsien liikkuessa hengityksen mukana keuhkot täyttyvät tasaisesti. Aseta jalat koukkuun, jalkapohjat tukevasti maassa. Pidä kädet lantiolla. Käsien avulla voit tunnustella selän liikkeen. Aloita liike kallistamalla lantiota niin, että alaselän notko kasvaa ja selkä kaareutuu kevyesti. Kallista sitten lantio toiseen suuntaan niin, että alaselkä pyöristyy ja painuu lattiaan. Vuorottele näitä liikkeitä rauhallisesti. Levitä kädet sivuille hartioiden tasolle. Nosta toinen jalka koukkuun ja kierrä se rauhallisesti vastakkaiselle puolelle kehoa. Pidä olkapäät lattiassa koko venytyksen ajan. Anna polven laskeutua kohti lattiaa. Voit kevyesti painaa sitä kädellä alas, jos se tuntuu hyvältä. Anna kehon avautua hengityksen mukana. Tee 5-10 hengitystä ja vaihda toiselle puolelle. Rauhallinen hengitys aktivoi kiertäjähermoa, joka tukee kehon palautumista ja rentoutumista. Asetu nelinkontin, kädet suoraan olkapäiden alla, polvet lantion alla. Laske vatsaa kohti lattiaa, avaa rintakehää ja nosta katse hieman ylös. Pyöristä sitten selkä, vedä napa kohti selkärankaa ja paina leuka kohti rintaa. Vuorottele näitä asentoja rauhallisesti omassa hengitysrytmissä. Keskity siihen, miltä liike tuntuu selkärangassa, nikama nikamalta. Nosta vastakkainen käsi ja jalka ylös ja kurota ne mahdollisimman pitkiksi. Pidä hetki venytysasennossa ja tunne kuinka keho pitenee päästä varpaisiin. Tuo sen jälkeen kyynärpää ja polvi lähelle toisiaan ja palauta raajat takaisin pitkään asentoon. Tee liikettä rauhallisesti ja hallitusti 5 toistoa per puoli. Asetu polvillesi ja laske istuinluut kantapäiden päälle. Anna ylävartalon laskeutua eteenpäin, otsa voi nojata lattiaan. Käsivarret voivat olla suorina eteenpäin tai muussa rennossa asennossa. Hengitä rauhallisesti ja anna selän venyä ja laajentua. Pysy asennossa niin kauan kuin tuntuu hyvältä.
Hienoa, että olit mukana. Nähdään seuraavassa harjoituksessa.